Joo, tervetuloa vaan videon jatkoille tänne kotiin työpäivän jälkeen. Tuli muutama tarina mieleen ja voisin myös näitä uudestaan kertoa vähän, että mitä sinne kotipuoleen, sinne Filippiinille kuuluu perheelle ja tuolle vaimokkeelle. Mutta eka tämmönen matkavinkki kaikille matkaajille, niin kannattaa hankkia tämmöiset kortit. Tässä on Viseen kortti, sitten Revolutti. Niin nämä on hyvä olla sille varalta, että jos katoaa vaikka se pääpankkikortti, joku OP tai S-pankki, niin sitten näihin voi siirtää rahaa myös. Ja sitten voi nostaa automaattista. Ja sitten tuolla Viseellä saa varsinkin niin automaattikuluja saa pienemmäksi. Mutta Filippiineillä halvin tapa lähettää rahaa on siis panttilainaamoon ja pankkeihin. Niin kuin vaikka World Remitin kautta tai Remitly tai muut tämmöiset rahalähetyspalvelut. Siinä on aihetta ihan omaankin video, että miten mä oon siellä setvinyt kaikki, kun mulla ei ollut edes fyysistä korttia siellä siis yli 5 vuoteen. Mulla oli vaan kuvaa korteista ja Suomesta aina perheenjäsen lähetti kuvan uudesta kortista ja availukulista ja tämmöistä. Ja sillä sitten hoitu eläminen siellä, kun nouti vaan sitten henkilötodistuksella panttilainaamosta käteisenä. Siinä säästää tosi paljon. Siellä menee todella paljon rahaa niihin lähetyskuluihin ja näihin niin vuosien varrella. Niin, eli lapsilla kaikki hyvin Filippiineillä. Ja mä voisin tähän sitten laittaa vaikka kuvan, että ostin heille tämmöisen uima-altaan sinne. Muistaakseni se oli 3x6 metriä. Mutta kuten näette että kuvassa, niin on tuo varjo, semmonen ausseessa näkkiin tommosia varjostimia, mitä käytettiin noissa niinkö ulkopaikkojen niinkö viilentämiseen ja tämmöiseen aurinkosuojaan ymmärrettävistä syistä, niin sitten ovat hankkineet sellaisen ja eipä siinä voi sinne itsekin polskella sen kokonaan allas, että voisi sinne istua ainakin vähän viilentymässä, vaikka ei kun tämmönen Sanmik Pilsen kädessä, jääkaappi siinä. Tai sitten joku palvelija, niitähän löytyy sieltä. Hehe. Joo, mutta semmonen terveyshuoli on ollut siellä päässä, että siinäkin täytyy kuva laittaa tähän, että ihan yllättävää Aisa laittoi viestiä toissa päivänä, että hänellä sattuu korvaan. Niin mä että mikä siinä, niin siellä on joku ötökkä sillä korvassa. Mä että, Herran Jumala, hän ei ole nukkunut yhtään ja se on sanonut, että aamulla lääkäri, että lapsille etit hoitajan ja siskonpoika jäi hoitaa lapsia ja sitten tonne lähimpään isompaan kaupunkiin meni lääkäriin, mutta siellä se lääkäri ei sitten osannut ottaa sitä ötökkää sieltä pois. Niin ei muuta kuin parisen tuntia Dumaketteen yliopistosairaalaan ja siellä sitten hoitu se ötökän poistaminen ja kuten näette kuvasta, niin se on aika jötikkä semmonen ikävä, että tuommoinen torakan tai koppakuoria sen näköinen ötökkä korvassa surisee koko päivä elävänä. Tämmöisiä sattuu toisinaan, että siihenkin pitää varautua. Joo, se oli kuulemma tosi kivulias se ötökkä siellä korvassa, että varmaan se tarrasi johonkin tärykalvoon kiinni sitten. Ja mitä ite, niin mä oon siellä niin paljon moottoripyörällä, sitten joku laittoi kommenttiin tuossa jonkun aikaisemman videon kommentti, että käynyt dermatologilla eli ihotautilääkärillä ja sitten työlääkärillä, työterveyslääkärillä sanoi ja näytin vähän jalaakoja, kun on niin eniten altistunut auringonpaisteella ajaessa, kun on mulla kuitenkin pitkä hihasta ollut ja tämmöistä, mutta sortsit sitten. Ja aina ei jaksa sitä aurinkorasvaa laittaa tuonne jalakoihin, niin me ei nyt tässä näitä kuvaa, ei ole mitään semmoista niin härskin näköistä tämmöistä, mutta semmoista niin valkoista laikkua tullut niin tuonne nilkkoihin. Niin sitten se sanoo, että ei ole, hänen mielestä ei ole vakavaa eikä mitään syöpähommaa, että sanoo, että syöpä alkaa aina luomesta. Ja sitten mä kyselin, että onko mulla luomisajoittaa, ja sitten vähän tarkasteli yläkehoa ja jalkoja ei näkynyt mitään. Niin mun osalta pitäisi olla ihan ok nuo
Että ei mitään ihosyöpähommaa eikä esiastetta eikä mitään tämmöistäkään. Mutta se auringon kanssa pitää olla tosi tarkkana siellä, varsinkin kun elää niin pitkää siellä. Niin varjossakinhan se tulee se tiestä ja vedestä tulee se aurinko sitten. Niin on sitä hyvä laittaa rasvaa ja se on viime aikoina otti tavaksi siellä laittaa semmoista niinkö 80 aurinkorasvaa naamaa ja varsinkin nilkkoihin. Mutta joo, se on ihan semmoinen, että kun ottaa liikaa aurinkoa, niin tulee semmoista niinkö ihonmuutoksia. Valitettavasti, mutta näin se ihmiselämä on ja ihmiskeho. Mutta mitä semmoisia positiivisia suunnitelmia mulla siellä nyt sitten on muutakin, niin mä nyt sen verran ainakin säästän ylimääräistä kaiken muun ohella, niin elätän perheitä siellä ja niin edespäin. Niin, tuo japanilainen tämmönen Surplus miniväni, niin sen mä aion hankkia. Että se on hyvä hintalaatusuhe ja se on joku semmonen 3500 € käteisellä semmonen. Että mulla oli vuokralla, jos olette seurannut mun kanavaa jonkun aikaa, niin oli vuokralla semmonen vihreä kaverilta, niin on se parempi ostaa itselle semmonen. Että sillä pääsee lapset liikkumaan ja sitten, jos täytyy kuljettaa jotakin, vaikka ruokaostokset tai tämmöistä, pääsee kätevästi sillä autolla. Niin se olisi semmonen, se olisi kiva olla. Ainakin siellä, mihin kaupunkiin nyt asetutaankaan, niin siellä liikkumiseen. Voi siellä ajaa pidempää matkaa toki. Tämä on se semmoinen pieni koppero toisaalta, että mieluummin ehkä jollakin laivalla ja tämmöisellä pidemmät matkat lentokoneella. Joo. Mä luin vähän tässä uutisia Filippiineiltä. Niin siellä on sattunut tämmöinen erittäin harvinainen tapaus kuin haihyökkäys sukeltajien kimppuun. Eli siellä on sattunut haihyökkäys tuolla Puerto Galeran lähellä, eli Manilasta eteläpuoleen, Batangas, ja siellä semmonen saari, kuin Verde-saari. Semmonen kuulemma yksi maailman ykköskohteita sukeltajille. Että siellä on tosi paljon meren elävää ja niitä haitakin. Niin siellä oli ryhmä sukeltajia mennyt veneellä sinne Verde-saarelle ja sitten aina kun sukeltaa, niin siinä on ryhmä niitä perussukeltajia ja sitten on sukellusmestari, eli dive master, kenen kanssa sitten aina on sukellusmestari normaali sukeltaja mukana. Ja se sukellusmestari on seurattava hinnalla millä hyvänsä. Niin se on, että häntä ei saa kadottaa. Ja jostain syystä sitten nämä niin säännöt, niin kaikki sitoutuu, kun sukeltaa kaupallisesti tai näitä turistisukelluksia. Niin jostain syystä ne olivat sitten eksyneet, luultavasti sen takia nämä kaksi venäläistä olivat eksyneet pääryhmästä tai ryhmä oli mennyt puoliksi, koska siinä oli kova vedenalainen virtaus. Ja mäkin olen kokenut tämmöisen kovan vedenalaisen virtauksen Apusaarella. Ja ne on aika, että jos vaan siinä leijuu siinä vedessä tietyssä syvyydessä, niin menee semmoista niin joku puoli metri sekunnissa vauhtia voi mennä. Ja siinä käy voimille sitten, jos onkin siellä virran, mistä virta tulee, on siellä sitten se määränpää. Että aina pitää suunnitella sukellus silleen, että se alkaa sieltä, mistä se virta alkaa ja tavallaan sä siinä virran mukana sitten meet. Että et sä niin sukelluksen lopussa jaksa enää mennä vastavirtaan. Niin siinä oli kuitenkin sitten tämä virta hajottanut sen porukan. Ja venäläiset oli löydetty myöhemmin kuolleena kellumasta. Tämä, että mitähän siinä on sattunut, miksi ne kuoli sitten. Toisella ei ollut mitään purujälkiä kehossa, mutta toiselta puuttui 2 kättä. Jonkun uutisen mukaan 1 käsi, toisen uutisen mukaan 2 kättä, että hait oli sitten näykkinyt ne kädet irti. Ja se on epäselvää, että näykittiinkö ne kädet irti, kun se eli, vai sillä sen jälkeen se kuoli. Et siinä oli ollut joitakin tunteja, niin kuin muu ryhmä oli pelastautunut, jotka oli pysynyt sukellusmestarin mukana, niin oli nämä ainakin 2 muuta sukeltajaa oli päässyt takaisin veneeseen. Ja sitten olivat löytäneet venäläiset myöhemmin sieltä kellumasta, eli ainakin olivat osanneet käyttää sitä kelluntaliiviä oikein, että kun sehän otetaan sitä tankista se ilma siihen buoyancy device, eli siihen
liiviin missään ilmaa sisällä, tai siihen laitetaan sitä ilmaa tankista. Että pysytään pinnalla, muuten jos sä otat sen ilmat pois, niin sä uppoat, koska ne varusteet painaa paljon. Toisaalta, jos ne olivat pudottaneet tankkinsa jo, en tiedä varmaan, että olivatko pudottaneet tankkinsa ja painonsa sinne mereen, niin sittenhän sitä voi periaatteessa kelluakin siinä vapaasti. Riippuen paljon sulla niin läskiä kehossa esimerkiksi. Niin vuosikausi ensimmäinen uutinen, että haihyökkäys, mitä mä oon nähnyt. Ja tämmönen sukeltajakaveri, Dr. Steve Feliako, se on tämmönen merenalainen kuvaaja ja se asuu siellä Darwinissa. Ja sukellusohjaajana on ollut mulle muutaman kerran ja opettanut valokuvauskurssin, vedenalaisen valokuvauskurssin. Niin mä voin laittaa sen Klaus Stiefelin kanavan tähän linkkiin, tähän video alle, että voit katsoa, miltä näyttää ammattilaisen merenalainen videointi ja valokuvaus. Ja se on siis, minkä alan tohtori se olikaan? Neurobiologi tai neurologi, muistaakseni. Joo, semmoista. Mutta tohon liittyy sitten semmonen tarina, että mun kaverille kävi tuolla tavalla, että se eksyi porukasta yhden Mätille, kanalainen tämmöinen sukellusohjaaja, sukellusmestari. Mutta tähän Mättiin mun täytyy sanoa yksi tarina, joka liittyy taas tähän seuraavaan. Eli se oli meidän ohjaajana, kun me mentiin Apusaarelle. Se on Dumagedesta etelään semmoinen vulkaaninen saari. Ei ole aktiivinen enää, mutta vulkaaninen. Niin me sukellettiin veneestä saaren ulkopuolella ja siellä just tämä virtaus vei minut ja tämän sukellusmestarin Mätin ja sitten yhden muun ihmisen niin erilleen porukasta, mutta siinä mä seurasin sukellusmestaria. Mutta me oltiin ajatumassa pois jo saaresta, niin kuin tonne Mindanaolle päin. Mutta loppuryhmä oli ollut viisaampi, joka eivät mennyt sukellusmestarin mukaan, että se virta oli niin voimakas, että ne tarrautunut koralleihin kiinni ja pysynyt siinä saaren lähellä. Niin siinä oli semmoinen tilanne, että siinä olisi voinut käydä pahasti, että se Matt, niin mä kerron se tämän tarinan jälkeen, niin siinä kelluttiin kuitenkin. Ja koko ajan mennään pois sitä saaresta päin pikkuhiljaa. On se siinä aika lähellä, mutta siltikin ne etäisyydet, se on rankka se uiminen ja tämmönen siinä virrassa, niin sitten Matt vaan silleen, että yritettiin viheltää pilleillä, vene ei kuulu ja vene oli välillä aaltojen takana siellä. Että se aallot oli sen verran sille välillä, että se vene niin katosi sinne ja tämmöistä. Mutta on se, ne sitten varmaan aavisti, että missä päin me ollaan. Eikä hieman, mutta ne ei vielä tullut hakemaan meitä. No varmaan sen jälkeen käänsi veneen meitä kohti, kun ne on hakenut ne 2 lähimpää tyyppiä. Mutta en usko, että ne näki meitä vielä. Mutta Matt sanoi sitten, kun kelluttiin 300 siinä, ja oli aika janoja silleen 45 minuutin sukelluksen jälkeen, että joo, pitääkääpä mun kellontaliiviä. Ja hän ui sinne veneelle. Että silleen pääsee nopeammin uimaan, kun jättää se liivi. Niin minä ja mun kamu siinä, uusi kamu, tutustuttiin just ennen sukellusta, niin silleen, että jaa, eipä siinä auta valittaa, että vakava tilanne vissiinkö sukellusmestari jättää meidät yksin sinne vahtimaan, kellumaan pois saarelta ja hän lähtee uimaan sille veneelle. No, sitten kun hän oli tarpeeksi lähellä venettä, sukellusmestari Matt, niin sitten se vene huomasi hänet ja hän sitten vei sen veneen meidän luo. Tämä Matt sitten kertoi, sen jälkeen oltiin sitten parilla kaljalla sitten kaverin sukelluskuppilassa, niin Simonin, joka nyt edes mennyt. Niin Matt kertoi siellä sitten, että joo, itse asiassa niin kerran meni puolelta päivin meni sukeltamaan ja hänet löydettiin vasta 10 illalla kellumasta niinkö Nekrossaare ja
Mindanaon välimaastossa. Joku rahtilaiva oli pongannut hänet. Niin hän oli kellunut siellä siis Herran Jumala 10 tuntia suolavedessä. Ja ollut kaikki pillit ja vehkeet, mutta hänet pelasti siis GPS-paikan, niin että hänellä oli semmonen mukana, niin sitten se oli se rahtialus paikantanut se. Ja sitten Matt on varmaan viimeisellä voimalla puhaltanut pilliä ja sitten on pimeydessä jotenkin hoksannut, että siellä on ihminen kellumassa. Ja sitä ennen Matti oli etsitty lentokoneilla ja laivoilla ja rannikkovartiossa ja kaikki oli suuri operaatio siellä menossa. Ja Kanadassa asti niin koordinoitiin, tai ainakin oltiin huolestuneita, hän on kanadalainen. Niin Matt löydettiin ja tämä oli siis tapahtumassa uudestaan tyyliin tämä sama. Niin sen jälkeen en ole sukeltanut Mattin kanssa. Muuta kuin rannalta kerran. Se on se helpossa kohteessa. Siinä on omat riskinsä mutta sukeltamisessa, mutta se on hyvä se GPS-laitehomma, että semmoinen kannattaa olla semmoinen sukeltamisessa. Sukeltajille tarkoitettu tämmöinen erillinen tuote. Tätä suklaata on muuten ollut ikävä ulkomailla eniten geissaa. Mun lempisuklaata. Mutta jatkan tarinaa silleen, että me oltiin tosiaan sitten istumassa Simonin Darwin Dive Cafeessa. Se on ollut aikaisemmilla videoilla, alkupäivän videoilla monta vuotta sitten, niin mä siellä monesti kuvasin ja istuskelin siellä sitten kahvilla tai oluella. Niin tämä Simon sitten yllättäen menehtyi. Se oli se aika ylipainoinen. Mua on paljon ylipainoisempi. Omassa mielestään oli oikeampi, mutta siis no kuitenkin paljon vanhempi myös semmoinen lähemmäs 60. Niin hänellä tuli joku raapasu korallista jalkaa ja sitten siitä se eteni, verenmyrkytys, sepsis, eteni ympäri kehoa ja joka päivä meni paljon viinaa, olutta, rommikolaa hänellä. En tiedä menikö ihan viimeisinä 2 päivänä, mutta sitten hän oli niin heikkona jo, että sairaalassa sitten menehty ja viimeiseen asti jätti menemättä tänne sairaalan, koska myös niin ei ollut mitään vakuutuksia. Niin sitten ehkä sekin, että viimeiseen asti jättää menemättä ja on se verenmyrkytys päällä, niin siinä ehti sitten munua ja sitten maksa vuoron perään sammua. Niin Simonko sitten tuhkattiin. Olin siellä tietenkin filippiiniläistyyliin. Oli ne hautajaiset, niin tuhkataan ruumis. Tai siinä tapauksessa ehkä ulkomaalaisille enemmän tämmöistä tuhkaamista harrastaa. En osaa sanoa, mutta kuitenkin Simon tuhkattiin. Ja sitten ripolteltiin seremoniassa tuhkat sinne sen Darwin Dive Cafeen taakse sinne mereen. Se oli aika kaunis seremonia. Ja osa sitten nämä sen kaverisukeltajat vei sinne riuttaan tämmöisessä lasiruukussa. Ja laittoi sinne riuttaa sitten sen. Ja siellä on semmoinen kivi, missä voi käydä Simonia katsomassa myös siellä. Simonin sitä tuhkia siellä riutalla. Ja osa oli tarkoitus lähettää tuonne Englantiin se äidille, joka on siellä edelleenkin, oli hengissä silloin 2 vuotta sitten. Vielä en ole tiedä hänen äidistään mitään, mutta sitten tämä Filippiinien byrokratia ei antanut lähettää tuhkia sinne Englantiin. Nimittäin Simonilla ei ollut viisumia enää ollut pitkään aikaa. Niin Filippiinien immigrationi sanoi, että ei saa lähettää ennen kuin Simonin viisumirästit on maksettu. Niin se on semmoinen, joka järkyttänyt mua siinä Filippiinien byrokratiasta edes kuollutta. Kuolee henkilön, edesmenen henkilön tuhkia ei saa lähettää kotimaahansa, että Herran Jumala. Että ne on vieläkin siellä ne tuhkat, ne Simonin tuhkat siellä jossakin Darwinissa. Kenenköhän luona ne nyt on, jonkun expat-kaverin luona ne on. Ja siellä ne varmaan tulee olemaan, eikä ikinä pääse Englantiin sitten. Mutta joo, semmoista pitää olla varovainen tuolla ulkomailla ja pitää asiat kondiksi. No tähän lopuksi haluaisin keventävän tarinan kertoa Simonista, että hän oli erinomainen tuhansien sukellusten sukellusmestari.
Ja kerrankin Darwinissa me käytiin tosi monta kertaa sukeltaa, varmaan lähemmäs 70 kertaa. 60 kertaa mulla on ihan niistä niin logbook, eli kaikki nämä tiedot tallella. Mutta eräällä kerralla me oltiin 30 metrissä siellä, ja sitten mulla oli nämä kuvausvehkeet, ja mä siellä olin mä ihan ok, ja kyllä mä tiedän miten niitä käytetään, mutta mulla ajantaju oli mennyt silleen, että jos on 30 metrissä, tai oltiin syvemmälläkin 305 välillä, niin siellä menee ilma silleen, ilman kulutus siis, niin nopeutuu huomattavasti. Että mitä matalempana sä oot siellä meressä, niin sitä hitaampaa se ilma kuluu. Että siellä on semmoinen jännä ilmiö, että yhtäkkiä se 5 minuuttia kalojen kuvailua onkin verrattavissa silleen 30 minuuttia 5 metrissä kalojen kuvailua. Mä nyt muista tarkkaan se kaavaa, että miten se aika moninkertaistuu, tai ilman kulutus. Mutta Simon kysyy silleen, olikohan se käsimerkki, onko se niin näin. Mä nyt siitä joku yli vuosi, kun mä sukelsin viimeisessä, mutta en mä muista sitä käsimerkkiä, mutta jotain tämmöistä. Se tarkoittaa, että paljonko ilmaa jäljellä. Sitten mä silleen, että näytinkö mä, että niin 12. Jotain niin silleen, että aika vähän, että paljon vähemmän mitä pitäisi olla. Eipäskö se meni niin, että mä huomasin itse sitten, että mulla on ilma vähissä, että mä katsoin, mulla oli paljon vähemmän mitä mulla pitäisi olla sitä ilmaa niin nousemiseen. Ja Simon oli 20 metrin päässä, ja sitten mun täytyy rehkiä sillä syvyydessä jo siihen, että mä pääsen Simonin luo. Ja sitten niin koputin olkapäille ja sitten sanoin, että, niin kuin, että jotain tällaista, unohdin näitä käskyjä, tai käsimerkkejä, mutta sitten Simon vaan silleen, että okei, ja sitten joo, mennään ylöspäin hitaasti, ja sitten yhdessä, ja se antoi, niin teki tämän merkin, että antaa mulle sen oktopussin, eli sen ylimääräisen suuttimen, mikä laitetaan, se on niin kuin kavereille tarkoitettu hätätilanteisiin. Kun sä itsellä on yksi, niin sitten aina roikkuu toinen siinä sivulla. Niin Simon antoi omansa mulle, että se oli signaaloinut mulle aikaisemmin, että me mennään yhdessä ylös, että me, ja sitten mennään näin. Niin. Ihan tällainen käsikynkkää, niin kuin mennään, ja hiljaa sitten tullaan 30 metristä semmoista hiekkasta mäkeä ylös. Kunnes ollaan 5 metrissä, missä pitää niin tasata painetta viimeistään. Niin siinä pitää olla tietty aika sitten, mitä se sukelluskello näyttää. Niin sen takia pitää olla ilmaa tarpeeksi, että sä voit tasata sun happitasot ja nämä kaasut sun kehossa, että ne ei mene kupli, että sun veri ei kupli siellä 5 metrissä. Jos sä olet syvyydestä liian nopeasti, niin se on, että onko se typpi meressä ja tuossa veressä niin nousee kupliksi sitten kehossa ja aiheuttaa niin veritulppia ja kaikkea jännää. Niin sitten Simonin hapeella, se on, vaikka se oli isompi mies kuin minä, niin se oli niin kurkusukeltaja, että sillä kuluu happea niin paljon vähemmän. Niin hänen sitten hapeella mentiin ylös. Siellä oltiin sitten kivasti ja hän niin tavallaan niin pelasi semmoiselta vaarallisella tilanteelta, että mun olisi pitänyt nousta liian aikaisin sieltä syvyyksistä. Ja sitten vielä, tuon tarinan halusin jakaa kaverin muistoksi, mutta jos voisitte käydä äänestämässä sitä mun startup-sivustoa, ei äänestämässä, vaan klikakkaa vasta linkkejä, minkä mä laitan tähän alle, niin se auttaa mua siinä kilpailussa. Se on semmoinen leikkimielinen kilpailu vaan talvilomaa ajan. Mutta kellä eniten kävijöitä sillä sivulla, vaikka sen sivussa ei nyt mitään järkeä, niin se on vaan semmoinen testi, että miten pystytte haalimaan jotenkin kävijöitä sivustollenne. Niin nyt on 200 kävijää mulla ja aika hyvin silleen viikossa. No, jos voit klikata linkkiä, niin se auttaa hirveästi. Ehkä ne ajattelee, että mä oon saanut jotain aikaasti. Joo. Ja unohtu sanoa, että kaikki katsojat, seuraajat ovat tärkeitä mulle, koska varsinkin tuolla Aasiassa
eläessä. Suomen puhuminen on tärkeää, ja mä teen sitä YouTuben kautta lähinnä. Ja sitten tämmönen pieni yhteys niin Suomeen. Tai tämmönen henkireikä oikeastaan siellä Filippiinän asuessa muodostui semmoiseksi henkireijäksi. Ja todella mielekäs harrastus, sivuduuni, osa-aika tämmönen, mistä saa vähän ainakin kahvikaljarahaa välillä. Että ei muuta. Kiitos katsomisesta ja ensi kertaa. Moro.